Ciao, meikäläinen, et ciao, tervetuloa Skywarsien pariin. Tällä kertaa pelataan pari matsia semmoista. Mun Creeper on mulkvisti. Se just meinas tappaa mut. Koska, en mä tiedä, Skywars lakaa. Tai niinku Hypixel lakaa perus. Mut joo. Äskeisessäkin pelissä mä en saanut blokkeja paljon. Okei. No. Jäädään sitten kuolemaan. Toiputus onneksi maahan jo. Tai alas jo. Voidin jo. En tiedä. Ehkä mä pidän vaan päinäkin. Tottu. Siitä. Noin ja. Ei pudota. Kummiskaan minnekään ja. Oo, skills. Nyt. Nyt mun piti selittää teille asia. Niin. Eli jos jotain ihmettyttää, että hei etsi milloin teet Speedwuhosetta seuraavan kerran, tai milloin teet Skywarsia seuraavan kerran, tai milloin teet mitäkin seuraavan kerran, niin mä ajattelin, että mä rupeen vähän silleen niin kuin miettimään tätä etukäteen, ja rupeen kuvaamaan molempia niin kuin aktiivisesti. Ja tää tapahtuu silleen, että mä laitan tota... Älä jumalauta pudota sinä, saakeli. Pelle mua alas. Niin tota, mä rupeen uppaa molempia joka toinen päivä silleen. Tajuutteks. Joo, noni. Jää, mut siis, jatketaan kohta. Elikkäs totta tosissaan, tervetuloa. Ja äskeisen matsin selvennyksen, tai äskeisen asian selvennyksenä, niin mä ajattelin, että kyllä mä kuvaan Speedwuhoseita. Elikkä tulee joka toinen päivä. Niin kuin silleen, jos tänään tulee Skywarsia, niin huomenna tulee Speedwuhoseita. Ja joo, mä oon vähän turhautunut tähän videopeliin jo. No mut joo, keksitytään nyt vaan. Ja siitä saatiin vähän parempaa tavaraa. Power, meillä oli parempi vovi jo. Swift tässä. Nice. Se saa kaikkea parempaa kuin minä. Paitsi vovin. Tässä pelissä tuskin kauheasti muutenkaan boostpäin mitään, joten... No. Ei silleen menettänyt mitään. Anyway, pointti nyt ei ollut se vaan... Rili, Creeper! Rili! Tuut niinku tolleen vaan mun eteen. Jaaha. Just näin tähän. Okei, mä en tiedä miten mä pääsin noin nopeasti ylöspäin, mutta... En mä tiedä, mä vaan teen jotain. Nousin. Ylös. Mennään tälle puolelle. Ottaa täältä tavarat. Projectile Protto Speedi. Kaple. Voisin haluta semmosen nätin semmosen tiedätkö pearlin semmosen pyöreen joka heittäessä teleporttaa sut ja just tällaisen. Tällaisen mä halusin. Jaa. Okei, kiitti Hypixel. En ois halunnut päästä pois, kun olisin halunnut tietenkin jäädä jumiin. Just näin. Olet syöpää. Please hanki apua. Okei, kaple. Okei, tää on 1v1. Hypixel kiitti, kun melkein toimit. Kattokaa nyt tätä arrow tota delayta, kun sä heitä tai ammut. Okei. Okei, nähdään seuraavan matsin paljon, jos pelataan vielä yksi. Okei, elikkä tota, en mä tiedä moi hei. Asia. Mulla tuli just kommentti, että milloin sitä konetta. Siis, että ikinä arva, kuinka paljon mulla teki mieli vaan poistaa se kommentti silleen.
No mä taisin selventää sen asian jo sen verran, kun mä itse sitä pystyn, koska mä en yhtään tiedä, milloin mä tuun saamaan siihen tarvittavat rahat, koska Amazon on perseestä. Mutta joo, mä oon vähän turhautunut tähän videopeliin ihan vaan sen takia, koska kaikki nyt menee vaan pyllylle. Okei, okay, cool. Mikään ei onnistu, jos tarvitaan. Mä oon pelannut varmaan 70 peliä, ja mun koodi on laskenut varmaan 3. Eli se on jotain -300. Jaa. Missä se chestplate oli, mikä tuolla yhdellä hetkellä? En tiiä. En jaksa opettaa. Mut joo. Eikö se chestplate mukaan ole siellä? Ei kai. Heppa. Onks täällä enempää ihmisiä? En tiedä. Mä voisin rupea kattoo niitä nettikauppoja taas, jos mä löydän jostain vähän halvemmalla osia, niin sit mä oon sille jee rahaa. Ja saan vihdoin koneen, en tiedä. Ehkä mä oon tyhmä. Saattaa olla sekin. Tai on sekin, mutta onhan siihen joku muukin syy varmaan. Se, että sä boostbammit mua, niin se ei oo kuule kivaa. En tryharda. Mikäköhän miakka tällä ihmisellä on? Okei, okay, mä menen katsomaan niitä nettikauppoja, ja tossa on seuraava video, sitten ciao!